Ilma-alukseni on vihdoinkin valmistunut. Siihenhän ei ole vielä puhallettu kaasua. Kiitos, että tulitte, hyvät ystävät. Pian alukseni nousee ilmaan kuin joutsen, ja tietäkää, että se lentää jopa vasta tuuleen. Pikkuy, alat täyttää. Hajat auki! Kiitos, kiitos, kiitos. Katsokaas! Lentävä pyykkikori! Joku on varastanut niiskun keksinnön. Oi voi, tämä ei ole totta. Hyvää päivää, herrasväki. Ei Epuli! Minä kun olin varma, että olin ensimmäinen ilmalentäjä Laaksossa. Oi kauhistus. Pannukakko, mikä pannukakko? Ryhdistäydy, niisku. Se on vaikeaa juuri tällä hetkellä. Minä menin katsomaan sitä toista lentoveijettä. Tästä vielä kilpailu kilkiytyy. Aikomukset kiinnostavat minuakin. Minusta on epäreilua, että Hemuli koreineen saapuu juuri ensimmäisenä lentopäivänäni. Miten kovaa vauhtia se lentää? Miten niin? No, huittaako se? Ei se. Niiskun ilma-aluksessa on moottori. Minä uskon, että se voittaa kilpalennon. Pannukakko, mikä pannukakko? Oho! Olin näkevinäni jonkun lentävän taivaalla.